mua enemmän kuin hauskuus. Mihin me... Mihin te menette? Mä meen alle! Mä meen päällä sinne ylä... Mä tuolle myös. MLG USB! Ja Teemu menee Belle. Sovietski saljuu. Mä tohon parvekkeelle. Mene parvekkeelle. Se on vaan mä haihautus. Se oli hieno. Hieno alku. Mä menee alle. Teemu. Los! Teemu los. Mitä? Mä eikös lisäjoukoiks mä? No niin Teemu, ainoa toivo, me tapa kolme jätkää easy piece lemmas kyllä. Kyllä se onnistuu, se on hyvä asia. Sillä on B2000. Miten sulla on varaa sekä soiliive että B? Ai niin, sulla ei uudesta. Se on 2000. On draft normia. Ah niin onkin. Mulla on ollut USB vai mä sitten ekasta pelistä. En tiedä. Se on aina vaimottunut mukseen. Mistä sen tiedä? Aina vaimottunut USB. Ei oo, jos ottaa pois. Niin, mut se on siis USB asset, siinä tulee. Se on idiotti, kun se ottaa. Ai niin, ne voi tehdä hittoa. Mä menen Bell. Mä tuun... Mitä mä menen alla. Teemu, you have my ass, yes. Yes, I have your ass. Oh! Sorry. Kyllä on Jess jotain näköjään. Oh! Tää on ihmettä. Oli huono minulta. I shame to myself. You don't say. Älä. Tää vaan niinku... Mutta mitä toi kaveri tossa vai? Jotain myös. Mitä? AK vastaan. MLG USP! MLG USP! Meitä on kaksi. Eiku niitä on kaksi. MLG USP! Se pystyy siihen. Sillä on USB. Ottais... MLG USB! USB AMG! Kaikkien MLG USB käyttäjien pitää. Angry error of everything. Mä puhun aika hiljaa. Joo, mä oon ite kuulee niitä yhtään. Mulla on varmaan kun ne on mutattu tätä vastaavaa. Miksi mä, mitä mulla on käy? Miksi mä leijun ilmassa ja... Paina sieltä. Onks mä teet korkeampi? Et, paina vaan sieltä tai hyppää. No miten sä ottaa? Ei. Joo, mulla onkin ollut tää sama juttu. mä luulin, että mä olin... Tällä. Näytä! No nyt meillä on taas kaksi hetki. Ja mun hampaassa... Correct, no blood. SSG. Correct. En mä halua tulla jo ekatuksi. Tehän halua? Mä en halua tulla jo ekatuksi. Hittaa! No nyt pitää ostaa seuraavaksi joku kunnon... Kyllä me voitetaan pelaan tämmöjä niinku jumala. Nyt on kolme! Tästä tulee tällainen, voi tulla tällainen. Kyllä voit... SSG. Bolibomppa K1 missä, K7i missä, fan inter. Ja mulla on varaa... MP7, yes. No me aale. 3A, 2B, fuck team. Move it. Mä menen alle. Nyt mä kuulin jotain. En mä kyllä. No, I heard something. They keep their things quiet. Okei, okay, ne tulee keskellä. Tuksii siihen ventille. No, se oli AK. Mulla oli oikeus tuo. No, B-llä.
Ei oo päällä ketään. No sinne tuli osaks me siitä. Jostain läpi. Mä kuulen askeli täällä. Täällä, täällä ne on kuikki. Okei, okay, hyvä. Yks on keskellä. Täällä on pommi. Mitä vittua? No. Miks mitä te teette? Menkää alle. Grenade out! Mitä toi tekee? Oja, villinä ampuu tonne sokeat typpu. Sot puukotetti. Kuulin ihan kaveri. Anna. Mitä toi juoksa? Säästä. Se on AVP. Se säästetä. Tee kyllä hyvä. Noob team. Kun polipomppa koimia, ei missään on niin. Mikäs toi on? Bondi ja... No heillä ehkä, mun takana on joku. Sut nöyvytettiin, mennä pois. Tää on CS, tää on jännä peli. No on joo. Bad is a don't flame team when you are four place in team. Fourth place. In team. Fourth place in team. Knife fourth team. Place. Knife team. Mm, se puhuu vähän huonoa ruotsia. Yhdessä ei ole AVP. Free AVP equals good times for the player. Nyt just näkyy joku ase siitä nurkan ympäri. Nice. Joku ei tulis hakee sitä. Ja toi huutaa! Mä tiedän, mä en kuule, mä en kuule! Mulla on mutettu kaikki, kukaan, mä en kuule ketään. Mitä, mut teamwork? No mä tiedän, en mä oon mutannut niitä ite. No mitä, ei voida kodeen pohjata. No se puhuu kuitenkin venäjä. No se olisi hyvä keli ostaa. Ei kun vaan hajoittelemaan. Tää niinku, jos se silleen sanoo, sukka blitz, do, niin sun pitää silleen, hei, sano puhukaan se musta. Laying down smoke. Ne tulee varmaan keskeltä. Ne tulee keskeltä. Throwing fire. Grenade out. Noi, mä vihan noita lähitaistelutilanteita, kun joku ampuu osaa päähän. Ja mennä pelkä! Sä oisit kuollu nyt. I would have disowned you. Onko ne alla? Se pommi on tossa maassa. Joo. Mikä pommi? Kämpi tää pommii vaan jokinen. Pi! Kämpi. Wow, ala, ala. Sit on the bomb. Sit on the bomb. Yks saattaa tuo ensin. Yks tulee oikealla. No niin, nyt enää. One. Jaaa! Behind! Ei vi... Oh my god. Toi on jotenkin niin... Jotenkin piirtynyt ton mieleen toi oh my god. Se on aina joku... Eilaisilla aksenteilla. Kaikki aina huutaa sitä eilaisilla aksenteilla, jotka on tehnyt jotain väärin. Tai niinku... Ei mene hakee jotain pyssyä, vaikka tossa on jotain yks viikko. Shit on the bomb. Ei AVP ole jääkkävä yleensä. AVP is not very sensitive. Tää on hattaa olla joku. Peel on ainakin yks. Ainoa. No mitä? Come on! Komeo. Miks mä sanoin come on? Mä kuulostin tähän ihan joltain keskenkasvuselta. AK. Onkohan mun oikealla joku pomm? Ne on muuten hiipivät hiikejä meille ei mitään. Mä en ole plänttää meille. No mä sain kaks tyyppiä. I'm just completely useless. Ei mitään, mä oon... Mitä? Mä oon tappanut eniten miehiä. Näin se on kuitenkin vaikeeta. Mä pitää mä vaan! Älä defusa ennen kuin... I'm defusing the bomb. Se oli aukka se sun... Se hiiri, mitä ne heitti silleen vasemmalle. Toi toinen niinku... Tulee vielä niinku elokuva, jos silleen... Koska... Vammaksen... Tuli on sellaista jännä. Teemu is a lucky charm.
No niin, Teemu vielä. Teen vielä. Kertaa tulee niitä tasotus. No mennään päivänä. Teemu päin jää hyvin paineena. Ei, yksi jäi kämpimään. Yksi on AFK. Okay. Throwing smoke. Flashbang. Noni! Mä en osannut käydä. No niin, on pitää hyvä päivä. Häh? Ai toi on hyvä good mate. Mä oon pelannut edes 40 tuntia. Olen mä pelannut tätä vielä, no katsotaanpas. 40 tuntia jos ei sitä kai. Mä oon pelannut 37 tuntia. Enkä mä piirtee millään. Mä olin tappakaa vaan 20. Au, se on oma. Kyllä. Tapas se! Namaste! Defiussa! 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 Mä sanoin, että defiussa! Sä olit siinä ennen mua! Niin, mutta kun siinä on jätä... kuollut kaikkea ihan tää. Ja nyt tulee joku Teemun kimmukelu. Mä sanoin Teemulla, että defiussa on. Mä sanoin sulle, että defiussa on. Ei, se ei ole sinua yliaivoisen. Me kaikki olemme tasa-aivoisen. Joo, ihan sama. Sinulla ei ole mää valtaa kenenkään. Oh yeah! Go. Se olis kyllä hauska. Upsi! Se olis ollut hauska, jos mä olin voinko tappanut Teemun tässä. Se olis ollut... Se ei olisi ollut hauskaa. Se ei olisi todellakaan ollut hauskaa. Shit on the bomb. Grenade out! On the bell. Keskellä on joku. Keskellä on kaksi omaa. Onks ketään aal? Mä oon aal, mut täällä on yksi vaan tulos aal. Onks pommi B:llä on? Minä menen tukemaan sitä sinne. Laika fäihdyt meidän. Pommi on siinä, jos kelletään. Yksi on siinä sillalla. Mulla on yks täällä niitten spawnille lukittuna. Mikä on silta? Siinä sun alla, siinä varmaan. Haulikko on niin... hankalaa. Enemmän kalilista kuin AK:sta. Sillä pystyy vaan painaa pohjassa lähietään sut sen. Ja tappaa jonkun. Okei, mitä sitten? No ehkä jokin. Tuskin. Let's go, people! Miks sä käytät tota Jokinen nimeä? Silleen... Koska ala-aste jotain... Nämä... Ei kun mut... Juha ja muut. Ei mut tota... Ei, minkä takia sä et keksin jotain enää hauskaa lempinimeä? Se on mun lempinimä. Mä tunnistan nyt tän Jopin aina mun kantinu. Siis sun nimi on tässä Jokinen. Joo. Se on musta nimi. Se on sinun oikea nimesi myöskin. Grenade out! You have... Oli aika! Jump! Tää on oikeempi. Ne on kaikki siellä, täällä ei oo ketään peellä. Joo. Aikaan kattoo keskeltä. Tää toi! Kuka on? Jyvolfi vaan niinku vetä tuota. Pommi B. Okei, se on hänkin. Aijat toikin. AVP. Aijat toi just toi pärmä seita. Thanks. Minä AVP loisin lyhtä kuin kuolema kansakunnalla. Joskus mä päivän sitä no, hyvin. No nyt me johdetaan. Niin. Kiitos Teemu ja minun. Pelotti heti alussa oma. Se on niinku, niillä on sisäsiiristä viitoinen, ne hävii sen toki. Voi tehdä, mä oon päällä. Toi ryssä vielä. Mä oon päällä. Kumpi mä oon tonne. AVP galoo. Mitä galoo tarkoittaa, onks se niinku AVP kunnia? Glory. Kunniaan vai? Kunniaan.
Vajana. Ei, ei tätä! Ei, missä se on? Ei! Tos maas! Siin! Maas! Hyvä. Joo, joo, asetta. Mä luulin poimineeni AVP, mut mä se SSG, niin mä otin tän takaa. Ei! There you go! Ei! No niin. Hyvä, meillä on nyt tuimat. Se katsotaan telottaako ne toisia enempää. Bang! Telottaa heti oman. Oliko se vahinko? En mä usko, se oli päällä kohdalla. No niin. Tai ehkä se on silleen, oh my god, my new mouse, sorry, I'm so sorry, don't... My new mouse. Soi. Heitin sit kun Savu rannan tän keskellä. Ei meis ku... Savu, eikö joku heitti Savu? Ne taitaa tulla keskeltä ainakin yksi. Ah, mitä vi... Samo! Joo. Grenade out! Flashbang! Mitä? No, tulkaa päälle, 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 päälle. Ei ku alle. Alle, alle ne on ne paskat. Tappakaa ne paskat. Avenge me! Miksi sä saat nyt kuolemaan? Yks sarkkaa. Koska mulla oli toi Galil, eikä sitä tarpeeks vahinkoa. No ja minun on kattu, että tarpeeks vahinkoa. Tekee enemmän. Jopinen, mitä vittu? Mitä siellä oli joku? Sulla on hieman niinku öötetty ammusvaasto. Niin onkin, mä tiedän ihan. Sulla on enää lipas. Se tuulaa sitä aika paljon ammuksia, ne ehkä saattaa juosta B:lle ne. Mm. Jos ne on plänttänyt, ne on... No niin, se on B:llä. No niin, juosta! Tai ei sit. Niinku yksi on täällä, se kaveri varmaan lähti. Pitää mennä B:lle, pitää mennä. Pakko mennä B:lle. Se on pakko mennä. Se on mitään mahdollisuutta, jos te jäätte tänne. Mitäs teet? Yritän, se ei oo täällä. Se ei voi olla laittaa sitä tänne. Se on B:llä. Mä katsoin vaan, jos siellä... Ei se olisi voinut millään. Oho? Mene B:lle, juokse suorita reittiä B:lle, ei muuta. Onko koko ajan, koko ajan? No mut se tuhlan aika paljon aikaa. Oho. Mene, se on siellä... Yksi jätkä, pakko juokse vaan. Juokse vaan. No niin, ei oo enää aikaa, juokse pois. Juokse pois! Juokse pois! Juokse pois! En mä ehdy. Siis jos sä oot heti siinä vaiheessa alkanut jostain karkuun, niin toiset pääs. Se menetti taas No se on nyt tappaa nyt tyypin. Jos sä et ois jäänyt kattoo sitä pommia, niin sä oisit ehtinyt. No nyt tappaa tyypin. Get... Don't waste life, please. Let's get this done. Tai mitä peot sanois. Stop doing this shit. Next time we get them. Laying down smoke. Me ollaan jo johdolla. Smoke. Grenade out. B:lle meni taas oikeesti. Kyllä täällä on kaikki kaksi. Mene. Ei saatana noin kämppöit on paskoja. Missä se kämppö? Ah! Ne mut niinku, ne niinku hyökkää vähän matkaa ja sit osaaja tulee höööö. No vihreä. Ne onkin. Sitä... Shit on the bomb. Saka Jopisen... Onko pommi pudonnu vai? No Jopisen hengitys hän. Joo, myös hengittää. Pommi on B:llä. That ääne vain menetty. Miks mä otin sen pois? Jopinen pelkälä! Mitä? Älä vaihtele aseita kesken kaiken. Mä vaihtele aseita! Sä vaihdot. Eiku aah, sä olit täälläkään. Mä katon tätä toista. Mä katon sua. Eat shit and die. Mut Jopin oikeesti toi sun hengitysäänsä. No mitä? Sori. Onko nyt parempi? On. Kiitos. Mikä on naamaajassa? Kiitos. Minä... Sun... mun koivissa suis. My ear rajoittaa... Toi niinku sellanen myysky aina. Ai hittomaan, se on shoulder.
Älkää tavoita varmaan kämppiä eikä hyökätä. Vaikka me voitettiinkin viimeksi. Vai voitettiinko? Mä enää muista. Voitettiin viimeksi kyllä. Minä en. Not gets cocky. Älä yhdy kokikkaaksi. Noi ylinnokkaat valokanaatin viskelijät sais kuolla. Ylinnokkaat valokanaatin viskelijät. Heittää vaan näitä valokanaatteja niinku nois karkkia. Joona, älä lähe on mihinkään, se pommi on siinä aalla. Se kävelee poispäin, se on sieltä. Hito. Kämpitään. Keskeltä tuli yks. Oota, älä kata sit. Onks se Joona? Oli se Joona. Pitää nyt vähän vilkasta, muuten se ois. Kaija Fembola. Eiku BLVB. Sui halkanaatte, joo, sui halkanaatte. I don't need. Heitä siihen rinkulaajuksen ruusin sinne. Heitä siitä, tästä nyt. Heitä se granaatti. Älä heit. Hitot. Älä mene enää. Olis kannattaa. Ei niin kannattaa. I don't care. Kiväit äänet. Ei mulla tätä äänen vai mennä. Do please. He died better than you. Did. Very honorable. Very honorable. AVP camp mitris. He's a better Russian than you. Täällä on kaks, alo kaks. Ei pommi. Ja volee! Oh, Jesus. Jesus fucking Christ, Johnson. No mä tuolla. Nonni. Vah, trrt ja tappumat joo. Mä tähtäsin ja sen keskiruumiin enkä saanut laukaista ammuttua ennen kuin olen kuollut. No sit tässä pienessä. No kaikki on. Molemmat on al. Tappakaa ne! Jopinen pöö. Check those corners! No molemmat on al. Molemmat on. Mitä Captain Price sanois tosta? Tuolla miten suojeliin. Miten koska Captain Price on hengissä? Se on hengissä. Se on hengissä. Mene niin. Perään, mene sinne. Niin sä sanoit, että tekee tuossa koneen. What a slaughter. GG. Ei ole jatkeella, ehkä nyt leviäkin jotain jotukista. Niin me voisikos. Sitten terroristaa. They might get some auto race warfare going on again. Mitä? Siellä oli Oppor. Oppo on kyllä teitä. Last round. Fucking noobs. Fucking noobs. Camp like you mean it. No niin, Joona pysy siellä. Joo. Mitä sä teet? Niin mä käsin pysyn täällä. Mä olisin mennä, että sä pysyis niinku sieltä. Se on hauska, sitä pitäis harjoittaa tänne. Keskellä on joku harjoittaa. Kaks on keskellä. Heitikö sä? Heitikö ton äsken vai? Joo, no heitit sä ton kanan savuranaatin. Mitä sä teet, Joona? En heittänyt. Mä katoin vaan tolleen valkanaatille ja Luke. Kämpi tän like a bitch. Sais täällä on jo kaks, mä voisin sen aalle. Aina menee aalle. Nyt menee aalle. Pommi aalle keskellä. Joo, mä menen aalle. Mä menen tosta keskellä ja mä menen. Okei. Mut tapettu. No saa pelaa. Älkää juosko se veitsen kanssa. Mä juossu veitsen kanssa, mä olin taistelussa. No niin, kaksi jätkää. Se oli hauska. Sit on the bomb! Mene! Mene! No niin.
Hyvä. Ja sit, ei, mun ei! Ei toimi, no. Fuck keyboard. Hyvä. Shut the fuck up, you Swedish fucker! Mä kuulen vaan... Mä kuulen noin jokin sieltä läpi vaan. Miten toi on vanha toi oikeesti? Mä niinku... toi ääni, miten vanha se on? Se on outo, miten paljon nuolikin ihmisiä pelaa niinku tosi vakava. No. Kenellä pommi? Näin. Mulla. Joo, mulla. Sinä luulet, että se... Mennä... Hei! Jopin! No. You want a boost. Missä se boost oli? You want boost? Ah, joo, boost. Se. Jep, jep. Mä olin nostanut tilat. Hei, come on, dude. Come on, dude. Keskellä ehkä tää. Okei, on. Älkää menettekö pommii sinne. Tää oli vaikeeta. Hyvä. Jolle hetkä. Mä palan tää. Kanaatta! Mä luo kuka ostaa kanaatta ihan alussa. Noni, plant! Plant, plant. Hyvä jäänä. Mä oon hyvä pistoli yössä. Mä oon hyvä ämpäkokilla. Rämpäkokilla. I'm good at amping with locks. Clocks. Yes. Respect me, Toyota. Fucking noobs! Fucking noobs! We should win! Missä fan inte? Kuka ei tee pommi tohon? No pommi. No one knows what is right. Illuminati mies. Niin vaihan ei jätti niiltä paikkaan voi mennä. Anna mä tuun sun. Voi mennä keskellä. Miks sä juoksit keskellä? Koska niiltä taakkaan puja ja... No sehän en tiedä. Okei, ne on... No niin, mut tapettu. Se vaan niinku... se meni sivusta sivulle uspin kanssa ja vaan se mitä fuck. Se liikkui epärealistisesti, mihin ihminen ei pystyisi tuollaiseen liikkeeseen, jonka ansiosta minulla oli vaikea ottaa sen päähän. Ui! Toi Jyvosin kuolema, sä oot lähtemässä pommiin, niin sen aamen edes oleva ovi avautus vaan. What you think you're doing? Plänttää. Shit on tepaa. Okei, ne mun edes. Don't auto. Kyllä tässä vittu. Mikä? Mitä se teki? Niinku mä... Latas. Oh. Always reload before going into combat. Se tuli uuspin kaide, hui! Mennäänkö kenties B:lle? Ja miten joku sai toisella erällä ihan AK muuta? Ai se oli Joona, okei, okay, mitä. Kolmannen erään. Mitä? Mulla on sun AK tässä kädessä. Mulla on oma Galil. Ei kun mä luulin, että sä vihollinen olet sun AK, kun sä olet kuollut siinä. Mikä oli mielenkiintoista? Mun mitäs joskus... Planttaa. Koks on täällä? Yks on siinä. Älkää pikä. Menkää vaan suojaa. Ei kun tossa, mä tiedän. Menkää vaan suojaa johtain. Teemu, Joona, pysy siinä. Jees, mä oon onks sillä päin paas, että AK? Kiitos. Hei, kun mullahan on... Se on mun! Okei, mulla on pommi. We will dance on your grave! Mennään me alle vai B? Kokeillaan aata. Mitä jos jaetaan C4 ja RD ja mennään molemmille? Ai se OP. Ja sen lisäksi tehdään itsemurhaa, kun ei tarvitse ajastella. Mihin mä meemäs lyhyitä vai? No, alle. Minkä te siellä? Yeah. Joo, no, ota. Häh? Tuli hetken. Joo, tässä on tää ovi. Sori! ABB nassu! Tapa se! Kosta! Avenge me! Jopinen, hyvä. Mikä noin se pommi oli? Mulla! Siellä on kaksi. Siinä nurkan takana on kaksi. Nyt on 3 vastaan 3.
PNSK. Selvisit sä? En selvinnyt kuoli. Pläntäs. Voi vitsi se lop... Sä odota, että animaat... Ja pläntäis muuten myös yhden rahaa. Yhden on vaikka hyvitä. Sä odota, että animaatio loppuu. Oi oppi, se oli... Vittu, mä painoin 2x1 se... Painoin 1x eikä 2x, niin se on... Toi on hauska toi viime, että tuli taas tuossa, kun molemmat niinku selaa aseineen kanssa siinä niinku... Ne ei keksi. Mä odotin niinku, että molemmat tattuisi veitsi, minä et hyvä. Mä painoin 1x, niin se otti niinku mun aseen uudestaan. Miks? Jaako sä pistiin tätä sulla niinku... Mulla on pommi taas. Se on ollut hyvä niinku... Näpee! Pompoja pisti tökä tästä kiväytä. Tuossa on tullut aikaa vaan ottaa ite veitsiä ja puukottaa nassosta ne. Mä niinku, siis mä painoin 1 ja se otti mun aseen uudestaan. Come on, dude. No, pitää panna 2. No me pommi. Suojatkaa. Vittu, takaa. Nyt joo. Sehän kimpas. Ai niin keskeltä pääsee sieltä ikkunan kautta. Ilmastointikanavan kautta yömien pääsee sieltä. Shit on the bomb. Oliks jätkä, joka oli tuolla sivus? En takana. No nyt on enää 1. Enää 0. Ei mulle ei mene tänään hyvin. Mun ei ees varmaan kannattanut olla CS tänään enää. Olen liian väsynyt. Eiks meillä ole 3 peliä ja me voitetaan? Kai. 10. Ei kun 16 peliä pitää voittaa, eli 4. 4 voittaa. Mut kuitenkin. Kataan, voitetaan. Mennään keskeltä. Boomers. Ei nyt mitään boomers enää. Joo, no. Ei Dessulla saa tappaa ihmis. Niinku best. Aina on pistoolla. Vittu se osu mun. Ei mut se niin, siis kun se ampui vielä silleen tota pum pum ja se ei osunu ekalaukauksella, niin tietää, että se niinku oli teikällä tuulilla osumaan ekalaukauksella. Koska se ei ollut todella... Lopsi! Sitä hengittäminen! Sä... Epinä elosk. Eikö sitä häitsi, Epinä? Eikö näin? Sieltä tulee omii, sieltä tulee omii toinen sun. Mitä hitossa se kantanut nukun? Hyvä sensi. Mikä? Fucking noob. Fucking noob. Mun ei pysty noin saada ampua siitä. Ei se nää ehdi. Ehti jos on defuskit. Jos ehtii, jos ei oo tullut sitä musiikkia, niin ilman defuskit tietenkin. Voi vitsi! Jos tulee ton musiikki, niin sit ei enää aikaa defusaa todellakaan. Ei vitsi, ja menen saatana hengittäminen. Joo. No, anteeksi. Nyt mitä pitää tällä hengitystä ainakin. Mulla on kunsa, olen pahalani. Tai... Ketä petee, Mike? Is... Mennä B. Me pärjätään B:llä. Mitäs ne on... Mistä tässä jalkaväki minun? Ei, odottakaa, antakaa ton sinisen miehen juosta tosta ennen. Ja mä kämpin täällä. Niin se kun meni sinne kuolemaan, niin mä otan näytän tosta. What's the situation? Se on yksi ainakin. Ja hitto, ääni toi. Mennäänkö me? Kato, ettei kukaan tuu takaa. Sori, Jokine. Sä tuli... Kato, sieltä ylhäältä! ei mitään. Ylhäältä tulee. Planted bomb. Shit on the bomb. Suojatkaa. Hitto. Too fast for me. Teemu, kämpi! Ei vitsi! Mä saatiin rahaa pommin laittamisesta. Tai ainakin pommilla. Ei! Noob!
Nub! Mä pelaan voitolla, ei oo jälkeen tollanen niinku ihmisjahti. Se syyttää. Sillä on omia ongelmia. Tällä on pommi. Minä en tiedä. Minulla on pommi. Minä taidan mennä alle. Minun sitä okan kautta. Miks ootte niin paljon jäljessä mun? I too quick for you, yes. Breaching, breaching! Mitä on osa mihinkä? Mä pidän sitä sille. Dr. Jones. AVP-laukaus. Ajana. Joo, mut kun ne yritti takaa, niin mä puhdistin. Niin hyvä. Sanoks se hyvä? Anni kun sä oot Teemu aina saa. Ei, onks sulla jäänyt hevokunnalta? Ei oo täällä. Takanas joo. Sama joo. Tappakas! Yks vaan. Se se jätkä, joka tappaa muut vain. Voi vitsi! Miksei noi suojannu? They don't fun. Nyt meillä on meidän tiimin parhaimpien lahjakoitukseen kanssa, toivomme. Jos mä hävitään, niin mä pannoin oikeastaan. I'm not even kidding, man. Miks se on ollut haulikko vai? Siellä se kukki, ei oo enää, AWP. Musta tuntuu, että tää antaa silleen edu enemmän, se voi tulla Ovechkinin kanssa. Se voi vaan ääripäystää. Nyt se tulee. se oli antiklimaattina. Joo. Sikä toi pelle juoksee ja apu juoksee. That's not what I call a big success. Yeah. Bolibomba KL7 missa fan int. Nimihän on semmonen. Nimen. Pystyykö tässä käyttää niinku NS2:ssa niitä kaettaa vai monen navigoimisen? Pystyy. No jep. Ei. You got AWP, noob. Joo, mullakin oli AWP. No, miks se juoksi? Heitin granaatit, että se vaan juoksi. Kaks keskellä. Takaa keskellä. Nanni, se oli AWP jätkä. Mä olisin siihen keyään. Mä tovein. Mä olis kyllä tappaa sen tovein, olin siitä ylpeä. No rush, no. Killit! Mä olen nyt jäänyt, anna sitä mun pelata. Mä huusin tulla oijonille itse asiassa, mutta kuitenkin. Anteeksi. I'm sorry. No. Mä en tiedä mitä toi meidän. Sun pitää tehdä mun olla paikalla kun herran. Mä en nyt ole, ei me tekään. No hyvä. Au. Ah, nyt Teemu valokoi näytti vähän. Oi vitsi! Lattoi aina toi hauska toi lataustauko, niinku mitä sä oot silleen FUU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 U
taas pysty. Niin se on vielä... Tyyni houkku, se ei tiedä missä se on se. Eikö se ei sillä alueella vielä? Ei pysty tuohon. Ei tohon. Se pysty planttia siihen. Mitä, ei juokse pommin kanssa näkö? Ei pysty siihenkään. Se on suuta. Siihen pysty. Olet sinä pakko. Se tulee. Kohtaus. Hiukkasfysiikat. Missä toi viimeinen tyyppi heitä on? Siinä. Siinä. Noni. Missäköhän se oli? Aaaaaa! AVP. Ei se halua. Histuu kuulpoja. Siis on te AVP. Histuu kuulpoja AVPs. He's like Goku on myös. Gonu. Se oli Gonu. Eikä se ollut kovin hyvä pelaama.
Porusia. Nyt meidän varmaan kannattaisi mennä B:lle, mutta kello on pommi, ei meillä. Ei oo meillä, niin me ei voida päättää. Pommi menee keski. Mitä he ovat? No mennään keskellä. Sä oot aina semmonen kooninen pelko. Eikö se mennään B:lle, mennään B:lle. Hämäys. Jonko olis vielä ampu ilmaa silloin, kun me kävellään tonne. Se olisi varmasti hämännyt niitä kovasti. Kattokaa joku taakse. Jep. Mä katon taakse, mut en ihan kuunnella taakse. Joku menee. Vittu! AVP! Ei ku ei pistooli. Mistä vitystä se ampuu? Se on nurkassa, siellä toisessa nurkassa! Ei ku siellä, just kukaan jäänyt. Miks? Noo. Mitä se vaan... Siis mä halusin vaimojen osumia, mä ajattelin, et se kuolis paistolaukaksesta, mutta... Ai jaha. No ei voida oikein mihinkään. Mach 10. Se, et se tau... Jevlari. Se huutaa aina jotain naista tai jotain, mut mä en tiedä. Se huutaa... Sean! Ei. Mikä tää paikka? Ei rush, ei. Sean! Mikä tää savuka näytti paljon osun? Ne tuli yksi takaa, yksi tulee tää takaa. Jep, mä menen koojaamaan tämän tilanteen. Tykkää enemmän Mach-10 kuin jostain AK:sta. Tästä oikealla. Vai ikinä siinä onkaan. Hyvä. Hyvä peli. Mä oon parempi pakilla kuin AK. Mä en ymmärrä mitä se on mahdollista. Selittäkää. No se on hakkeut tästä enemmän. Taas mä oon kautta myös super. Bullybomb. Nyt se pakenee Ruotsin. No niin, mihin päin mennä? Meillä! Ottakaa, mä heitän sinne savukaan. No olisit heittänyt jo. Ai sä menet siitä niin. Mä heitän sinne tainotuskaraatit! Nyt se meneekin keskelle. Ait se jokinen se. Tanninnaat! Mä osuin siihen 3 kertaa hintaa ja sit se 95 vahinko, jää. Mutta mä inhoan näissä äsken sitä pelejä sanoa, että ihme sivuttaa liikkeitä, niin kuin ne on niin epäjallista. Se niinku bum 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 bum. Se ihminen pystyy liikkua, Anna. Pystyy. Eikä pysty. Pystyypä. Se koko oma painoa silleen nilkoilla vaan. Okay, jos... Ai niin, mulle pommi ystävä. Mun yllä on joku, mun yllä jokinen. Joo, mä... Kuoli. Niin olikin, se kuoli. Rip, rest in peace, jo. Mä kuolin. Vitto. Planti. Just sit on the bomb and we'll be okay. Yes. No we lose. Me oltiin niin häviöllä alussa. Ai hitto, toi otti mitä. Ei me voitetti mitä? Jee, mä sain eSports 2014 kesälaatikon. Wuhu! Mitä mä sillä tän? En mä halua mahtaa 2 euroa jostain sakin maaleista. Hyvä peli. Selviääkö Jopina? En. Mä kuolen. Ei jähtääkö pommi? Defuset, we won! We won, defuset! We don't have to blow it up! Come on, dude! Okei. Oli siinä. No, mä en ota toista enää tänään.